Tämä on semmoinen liike, mikä on tosi tehokas ja siinä kehittyy. Se näkee sen kehityksen tosi nopeasti. Sitten voi tehdä vain yhdellä jalalla. Esimerkiksi sen saman liikkeen. Voit askeltaa eteenpäin tai taaksepäin sivulle. Askelletaan rappusia ylös, alas. Kyllä mä halusin sen kilpailuradan niin kokeilla. Eli Taisto School Games-kisat kiinnostaa tosi paljon. Kyllä, joo. Ja kyllä kun mä katsoin sen videon, missä se on se rata, niin pikkasen alkoi jännittää.